Olen Anette Karlsson, 26-vuotias sosionomi. Löysin parhaan kaverini päiväkodista ja toivon, että kaikilla lapsilla olisi mahdollisuus leikkiä ikätovereiden kanssa laadukkaassa varhaiskasvatuksessa. Peruskoulun lopussa mun koulumotivaatio oli maassa, mutta pääsin onneksi äitini kannustamana Amistoon, missä koulumotivaatio tuli takas. On tärkeää, että yksikään nuori ei tipu koulupolulta ja jää kotisohvalle makaamaan. Meillä on avopuolison kanssa muutto edessä. Mutta Uudellamaalla muuttaminen huolestuttaa, sillä täällä ei ole riittävästi kohtuuhintaisia asuntoja. Me tarvitaan enemmän kohtuuhintaisia asuntoja hyvien kulkuyhteyksien päähän. Työstä saadulla palkalla pitää pystyä elämään. Ja myös itsensä työllistäjiä ja pienyrittäjiä on tuettava. Asun astmaatikon kanssa ja on huomannut, että lääkkeisiin menee paljon rahaa vuodessa. Pienellä palkalla tai sosiaaliturvalla ei välttämättä ole varaa ostaa niitä lääkkeitä, joita tarvitsee. Ja se on väärin. Terveys on arvokkainta maailmassa. Iän myötä kaikki haurastuu. Myös ihmiset. Mun isoäidit asuu vielä omissa kodeissaan Liljendalissa. On tärkeää, että ikäihmisille tarjotaan yksilöityjä palveluita, jotka tukevat heitä asumaan ja elämään heille parhaiten sopivalla tavalla. Hyvä elämä kuuluu kaikille. Itä-Uusimaa tarvitsee luotettavaa kansanedustajaa, joka tuntee meidän alueemme. Siksi Anette Karlsson.